piiloon. No niin, sieltä voi ensimmäinen tulla ja ruvetaan kattelemaan. All right, eli toi lumihirviö skin, mutta tää on siitä hienompi versio, koska tällä ei oo sitä naamiota. Backblingi on semi-ok, hakku aivan hirvittävää koiran paskaa, en tiedä, ei oo kyllä tarpeeksi ruma, ei oo kyllä legit tarpeeksi ruma. Pahoittelut Pasukolle, ei oo tarpeeksi ruma. Siis nyt on ihan liian hieno skini. Mitä ihmettä? Todella hieno skini. Backbling on ruma ja hakku on semi-ok. Siis tää on aivan liian hieno skini näihin kilpailuihin. Tarkoitus olla ruma. Pentele. Anonymous, mikäli onkaan. Sieltä seura... No niin, nyt alkaa näyttämään oikealta. Eli robottikana hamsteri backblingillä, sitten toi helvetin arkkuhakku. Aivan hirvittävää settiä. Sinne ehdottomasti jatkoa. Seuraava. Alright, tää on tää Janneskini. Backbling on ihan hieno, mä tykkään tosta backblingistä. Hakkukin on aika hieno. Tää on ihan niin kuin ok, siis ilmoita backblingia, tai silläkin ihan hieno. Jyrmä, sä oot kohta. Tää on ihan liian hieno, aivan liian hieno. Pentele, not even close error hazard. Todii. Terve, miksi sä oot pikana? Tää skin, siis hakkuvalinnoista plussaa, backblingi ihan hirvittävä. Tää sun skini on ihan hieno. Yks kerran pääsin hienoin skinikilpailussa finaaliin tolla skinillä. Backblingi... Sä pääset backblingin ansiosta, backblingin ja hakkujen sitä pääset jatkoon. Skini on ihan liian hieno, mutta pääset jatkoon. No niin, nyt näyttää oikeelta. Nyt näyttää niinku oikeeta, tää helvetin hirviö, minkä Minttu mulle giftas, backbling ei sovi siihen millään tavalla. Sinne vielä backblingissä roskiksen kuvatais vielä parempi. Hakku aivan järkyttävää koiran paskaa heittämällä jatkoa. No niin, mikä hitto tämä on? Mikä tämä on? Tanssiva robotti. Sori Pasu. Pentele, sulla on ihan liian hieno skini. Sä saat tehdä vaan hienoja skinejä, Pasu. No niin, eli tämmönen vähän pyörempi robotti hamsteri backblingillä ja sitten ollaan saakelin tommotteella käärmeen nahkahakulla aivan heittämällä jatkoa. Nyt on niinku oikeen näköistä settiä. Ota seuraava. Sieltä Jurva. Mikä hitto tää? Joro, mikä hitto? Okei, täytyy myöntää, että skinia näyttääkään paljon rumiskinikilpailusta. On aivan hirveä. Hakkuvalinta on siihen tosi hyvä, koska se ei sovi siihen millään tavalla. Banaani backblingi, siitä plussa sitä hirveästi nähty. Ihan heittämällä jatko. Ihan hirvittävän näköinen. Jurva pääsi. Okei, hakku on ihan ok valinta. Backblingi on ihan jees. Backblingistä pisteet. Ja tää sun skini on liian hieno. Ja sä vertaat ittees vaikka noihin rumiluksiin tuolla. Sä oot oikeesti muotitietoinen. Ikävä kyllä, tällä kertaa et oo tarpeeksi ruma. Pahoittelut. Oot sä ruma, mutta et tarpeeks ruma. No niin. Backblingistä pisteet, sitä ei paljon näyty kilpailussa. Hakku on tosi ruma, näyttää tai luolamiehen tekeleiltä. Skini on ihan ok ruma, se voisi olla rumempi, mutta sä saat pistetä siitä, että tätä ei ole ikinä nähty. Hei, nyt kuulkaa, rauhoittukaa. Tätä skiniä koskaan nähty rumin skini kilpailussa mun striimeissä. Hei, kyllä sä pääst jatkoon, oma peräinen. Ilmane. Hakusta pisteet. Hakusta pisteet. Backblingistä ja hakusta pisteet. Molemmat on tosi rumia ja niitä ei hirveesti näy. Mutta sun skini on ihan liian hieno. Toi on tosi tommonen, se on tosi paljon kontrastia ja värejä ja... Siis toi sun skini on legit hieno. Mutta backblingin ja hakkuvalinnan ansiosta päästi jatkoon. Mutta skini aivan liian hieno. No niin, nyt! Nyt on niinku oikeen näköistä settiä. No niin! Eli tää helvetin kärpästen kuningas tuolla saakelin punahilkan viitalla ja piparihakuilla aivan ehdottomasti jatkoo. Mielikuvituksesta myös pisteitä. Mitä helvettiä? Tää on joku diskokuningas. Siis tää on legit ihan hieno. Tää sun skini on ihan hieno. Tässä on liikaa värejä ja kontrasteja ja kaikkee. Hakustaa pisteet. Tän, en mä tiedä, se on siinä. Se on semmonen sevi hyvä hakkuvalinta. Backblingi on aivan hirvittävää paskaa. Tää sun skini on aivan liian hieno. Aivan liian hieno. Sen tuolla diskokuningalta. Kuninkaat olla ruma backblingi. Pahoittelut. Ei tällä kertaa ehmeä.
Venä, oliks tuolla jollain toisella sama skini? Ei ollu. Tätä on nähty tosi paljon. Tosi paljon terve. Nähty rumiin. Ammu se. Tää on vähän tämmönen varma valinta. Tää on vähän... Mun täytyy sanoa, että tätä on nähty ihan liikaa. Tätä hakkua tätä skiniä niinku yhdessä nyt ihan liikaa. Pahoittelut. Mä nyt en kiihottunut tästä Terva. No niin, ja sieltä... Anarma, please! I'm sorry. Ei. Tää on niin... Siis kattokaa nyt mallia kaikki. Näin. Tää on niin perusvarma valinta. Hei, nyt rauhassa. Kuka saa orgasmia? Onks se Jamalin mies? Nyt et saa orgasmia. Ei näin, Jamali. Nyt oli tylsä valinta. No niin, tehkääs tähän rivi mun eteen. Tai mikä? Niin, rivi kyllä. Eli mä otan teistä legit 3 finaaliin. 3 pääsee finaaliin. Mä oon niin hyvällä päällä. No niin, katotaas. Mä ihan rankalla kädellä tästä napsin. Tää skini. Siis backblingi ja hakkuvalinta ihan loistavat, mutta skini aivan liian hieno. Muuten pisteet backblingistä hakusta. Ja seuraavana lähtee tää. Sama syy, hyvä backblingi, hyvät hakut, mutta skini ihan liian hieno. Aivan liian hieno polmu. No niin, ja nyt lopuista vähän vaikeampi. Eli teistä puolet pääsee finaaliin. Puolet pääsee teistä finaaliin, katotaas. Jurva, jos sä pääset, niin... Jurvalla on niin nähty skini kyllä jo. Tota. Ihan Jurva. Alkuun lähtee tää heppu tästä näin. Tää on liian hieno. Omaperäisyydestä pisteet, mutta sun skini on ihan liian hieno. No niin. Ettitkö Jurvaa kyllä päästä jatkoon? Ihan alkuun tästä yksi henkilö pääsee ihan varmasti finaalia. Se on tämä rumilus. Sä voit mennä tonne tai tulla mun taakse ihan sama. Sä oot turvassa. Teistä pääsee vielä 2, eli puolet pääsee finaaliin. Mitäs mieltä chatti on? Mun mielestä tässä on yksi semmonen skini, joka on aika... Sitä on nähty ehkä vähän aikaisemminkin, mutta se vaan jotenkin tästä porukasta pistää silmään rumuudellaan. Ihan hirvittävää koiranpaskaa, ja se on tämä. Ei ole ihan hirveästi käyty mielikuvitusta, mutta on toi ihan hirvittävä yhdistelmä. Sä voit liittyä tonne Mörön seuraan. Kana, halo, vähän afkaa. Eli teistä 3 nyt sitten 1 vielä pääsee. Eli Kana, sä pääset jatkoon myös tonne. No niin. Kuningas. No niin. Laittakaa chatti. Eli tää on 1, 2, 3. Tai sitten voitte laittaa oikein vasen keskimmäinen. Ihan sama. Laittakaa, kuka teidän miestä pitäisi päästä finaaliin? Ötökkä mies. Ötökkä. Laittakaa teidän mielipide. Official lite, kiitos seurasta. Tai sit hamsterin kouluttaja. Ykkönen ei saa yhtään ääniä. Pahoittelut, ykkönen ei saa yhtään ääniä. Mä oon pahoillani. Eli se on 2 tai 3. Eli tää on 3 ja tää on 2. Kyllä kolmonen saa enemmän ääniä. Yleisön päätös. Eli Kärpänen pääsee. Mihin tää yksi kaveri hiihti saakeli? Pentele, no niin. Hetki, pieni, mä otan teidän nimiä Jamal, ylös. Never gonna keep you up. Mikä oli itse ole? Niin, ei tönitä jonossa, ettei ketään satu. No niin, sieltä voi ensimmäinen potilas tulla. No niin, elikäs tää saakeli rapajuoppo, jolla on höyrytikku kädessä ja joku saakeli avaruuskissa selässä. Kyllä tolla jatkoon pääsee joo sinne vaan. No niin, mikäs helvetin monsteri täällä? Eli joku laavamonsteri, jolla on joku salaisuuksien kartta selässä ja sitten joku pinkki hakkuu Save the Worldista. Tää on ihan ruma, mutta tää on aika tylsä. Kyllä nyt haulikko laulaa. Pahoittelut, mallikas make. Ihan hyvä yritys, mutta tota... Suoraan sanottuna tää skinivalinta on hyvä, mutta toi sun hakku on aivan liian hieno. Toi hakku on legit hieno. Sun backblingi on ruma, mutta viime lopussa oli se monsteri, niin sillä oli rumempi backblingi ja rumempi hakku ja se silti päässyt finaaliin. Joten pahoittelut, arvoisa rumilus. NT, Sapnersi.
No niin, nyt näyttää paremmalta. Eli paksu robotti, perusvarma hamsteri backbling, joka toimii aina. Mä voin antaa omaperäisyydestä, en voi antaa pistettä, koska se on niin helppo valinta. Hakku sopii hyvin tohon, tai niinku se ei sovi nimenomaan teemaa millään tavalla, joka taas nostaa sen rumuutta. Kyllä tuolla jatkoon pääsee, joo. No niin. Okei. Tästä pisteitä, koska tää ei ole pelkästään ruma, mutta tää myös, tässä on käytetty mielikuvitusta, koska toi luu ja toi susi niin kun sopii hyvin yhteen, niin kun susi pureksi luuta tai niin kun siihen tyyliin. Sopii todella hyvin siihen. Backblingi tommonen perusvarma ruma valinta, roskis tolla kuvalla, todella hyvä. Todella hyvä, sinne vaan ehdottomasti jatkoon. Mielikuvituksesta 10/10. Tota noin. Tää on ruma. Mutta kun mä näen tän skinin, niin mä en mitenkään innostu. Niinku millään tavalla. Skini on perusruma. Ihan ok. Se ei mikään niinku rumin eikä myöskään hienoin. Hakku on ihan ok. Niinku se oli sillä monsterilla paljon rumempi. Backflingi perustylsä. Mä en kyllä nyt en innostu. Pahoittelut. Ihan NT-pakeri, mutta ei oo tarpeeksi ruma. Okei, eli siis kaappihomo skini, niin sanottu kaappihomo, ihan hirveä moukari kädessä, tai kun vitun leka, backblinginä, kun saakeli rakettireppu jollain punaisella teemalla, siis toi hakku ja skini kompo on niin ruma jo itsessään, kyllä tuolla jatkoon pääsee joo, tosi hyvä hakku. Eli toi mammutti, mikä oli ilmanen silloin joulu Battle Passissa. Hakku on ihan ok. Mun mielestä se on vähän liian hieno toi sun hakku. Siis se on ruma, mutta se on liian hieno. Niin kun, se on tommonen värikäs ja en mä tiedä. Backflingi on tommonen perustylsä. Mä en nyt ikävä kyllä, en päästä sua jatkoon. Jos mä päästäisin sut finaaliset, kummiskaan pääsis jatkoon, mä vaan tuhlaisin sun aikaa. Jorko Susikymmentä, kiitos seurasta. No niin, nyt näyttää. Tästä mä tykkään. Tässä on käytetty mielikuvitusta. Hakkuja ei ole käyttänyt kukaan tänään, eikä tota backflingiä, eikä tätä skiniä. Eli teho sekotiin jollain saatanan vihreillä kiipeilyhakuilla. Ja backflingi voisi olla rumempi. Backflingi voisi olla rumempi, mutta hakuista ja skinistä pisteet. Ehdottomasti jatko. Heittämällä jatko. Tikruja, kiitos seurasta. Siis backflingi ja hakku on ruma, mutta toi skini ei mun mielestä ole tarpeeksi ruma. Se on ruma, mutta se ei ole tarpeeksi ruma. Niin kuin pentele. Mä en päästä finaaliin niitä, jotka voi päästä finaalista jatkoon. Pahoittelut. Muuten NT-testotiksi. Hyvä hakku, hyvä backflingi. No niin, katotaas. Elikäs Merirosvo, jolla on vihreä joku saakeli laskuvarjo backflingi. Tää en tiedä, mikä toi on olevinaan. Todella rumat tai siis hakut, siis toi vasara ja mikäli ja lihakirves. Mä erottaisin backblingit, että se olisi vielä jotenkin enemmän jotenkin erottuva. Mutta hakuilla ja skinillä päästi jatkoon. Backblingistä ehkä vähän miinusta. Todi, seuraava voi tulla sieltä. Okei. Olis rikos päästämättä sua jatkoon. Eli siis joulukuusi skini, perusruma valinta, sitten tosta ranta battle passista, mä en muista oliko se mikä seasoni se oli, 5, 6 tai 7, minä tiedän. Niin toi backflingi sieltä, ja sitten toi saakeli, hämähäkin saakeli, seitti hakku, ei kun käärmeen hakku. Siis mikään tosta ei sovi millään tavalla yhteen, joka korostaa ton rumuutta, joo, ehdottomasti jatko. Onks siellä vielä yksi? No niin. Okei. Pisteet backblingistä. Backblingi todella hyvä valinta. Kukkeli ukkeli, kiitos seuraasta. Hakku on ihan perus ok ruma valinta, mutta toi skini on hieno. Mun mielestä toi skini on legit hieno. Nyt on paha. Aijaa laittaa sydäntä. No, ventele. No menny jatkoon tän kerran. Siinä ja siinä. No niin, tehkää siihen rivi. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Saatte kohta nakkia takalistaa, sitten menen riviin. Täältä tulee nakkia takamukseen.
No niin, elikäs mä annan pisteitä siis omaperäisyydestä ja mielikuvituksen käytöstä. Katotaas. Mikä on semmonen perustylsä valinta, mikä mitä näkee tosi paljon? Ihan aluskin, Kampela. Pahoittelut, liian hieno skini. Pahoittelut, nyt se oli Jamali taas. Tää onkin vaikeampaa. Mitkä näistä on hienoja? Yksi tässä on semmonen, joka... Mä en tiedä, että onko se nyt pelkästään niin kun, se voisi olla rumempi, mutta siinä on käytetty niin paljon mielikuvitusta, ja se jotenkin erottuu joukosta hyvällä tavalla, niin finaaliin pääsee tämä heppu. Toi hakku, se on ihan hieno, mutta sitten sopii tuohon sun teemaan niin hyvin, se on samalla silti ruma, ja backblingistä täydet pisteet. Niillä pääset finaaliin. Katsotaan, teistä pääsee kaksi jatkoa. Tehosekotin pääsee finaaliin. Keltainen tehosekoti. Voit tulla tänne turvaa. No niin, menkääs tonne noin finalistit. Sinne, no niin. Ja sitten mä otan teistä kolme ja chatti saa päättää, kuka pääsee finaaliin. Mitkä on mun mielestä kolme ruminta skiniä tästä? Ihan aluskin partaukkeli lähtee. Tota on nähty niin paljon, lehtilainen. Tota on nähty niin paljon, että mä en ikävä kyllä mä haluan rokottaa tosi rankalla kädellä sitä. Merirosvo pääsee kolme. Hei, nyt tehosekoti ja susi. Nyt sinne reunaan. Sinne odottamaan tai mun takana. Tää on vaikee. Tehkääs pieni ympyrä siitä. Pieni ympyrä siitä tehkääs. Kyllä joulukuusi. Joulukuusta on nähty niin paljon. Ikävä kyllä. Mä haluan sen takia rokottamaan. Joulukuusta on nähty niin paljon rumuuskinikilpailussa. No niin, chatti. Eli tästä saatte valita. Tää on ykkönen, kakkonen, kolmonen. Eli merirosvo on kolmonen ja robotti on ykkönen. Laittakaa chattiin, kenet te haluatte finaaliin. Kenet te haluatte nähdä finaalissa? Mä itse sanoisin ehkä kolmonen, mutta... Te saatte nyt päättää. Jonne sanoi ykkönen. Kolmosta tulee eniten legit. Kolmosta ja kakkosta tulee eniten. Joo, kolmonen pääsee. Kakkostakin tulee kyllä paljon. Kyllä, kolmonen sai enemmän ääniä. Kolmonen sai eniten ääniä. Eli merirosvo pääsee jatkoon. Mä otan teidän nimet tästä ylös hetki pieni. Ja Susanna Marjala oli merirosvo. No niin, ja naama tänne päin. Ruvetaan katsomaan. Otetaan kyllä kaikki tosi rumia. Tosi rumia kaikki. Eli mun täytyy nyt eka sanoa, että todella hyvää toimintaa, että päässyt tänne asti. Kilpailu on ollut kovaa ja se on ollut julmaa. Te olette silti päässyt tänne finaaliin asti. Te olette 6 ruminta pelaajaa tänään. Mutta nyt mä olen ikävä kyllä teistä silti eliminoimaan nyt. Aika monta. Ihan alkuun. Tässä on yksi skini, joka on superruma. Mutta sitä on nähty niin paljon, että mä en voi antaa yhtään mielikuvituksesta pisteitä. Ja se on robottikana. Todella ruma skini, tota on nähty Jenossa niin paljon. Pahoittelut Jenossa. Nyt on paha. Nyt on paha. Pitäisikö mä ottaa chatin heti päättää? En tiiä. Vaan vaan top kolmosesta. Ei, kyllä te sanotte ei. Kääntykääs vähän ympäri, katsotaan backblingeä. Tehosekotinkin käännys vähän, niin... Haloo, puhutko viittomakieltä tehosekotin? Haloo, käänny ympäri! Perkele, käänny ympäri! Pikkunalle, halo, no niin. Todii, katotaas. Joo. Okei, voitte kääntyä takaisin. Tää on tosi paha. Mä sanoisin, että tällä kertaa tässä on... Mä oon ollut tosi kylmäverinen. Te olette kaikki rumia, mutta teistä yksi erottuu sillä, että se on vähän hienompi kuin muut. Ja se on mun mielestä... Tää on tosi paha. Mä haluaisin ampua ketään. Nää on kaikki kyllä tosi hyvin. Ei, te saatte päättää. Mä en ammu ketään.
chatti saa päättää suorita teistä voittaja. Ihan suoraan. Mä en legit pysty ampumaan teistä ketään. Te olette kaikki mun silmissä rumia. Mulla on oma lempparini teistä, mä en sano sitä ääneen. Eli chatti saa päättää, kuka teistä voittaa. Kuka on rumin? Tästä ihan hetki menee, pelaajat, hetki pieni, pari minuuttia, niin saadaan selville. Eli kuka on rumin? Ketä siellä olikaan? Siellä oli Kärpänen, Merirosvo, Tehosekotin, sitten oli, mikä toinen olisi, Demoni tai miten miskä tätä sanoisi, ja sitten on Susi. Noin. Ja chatti saatte mennä päättämään. Tossa on linkki. Mä toivon, että kaikki käy äänestämässä. Voittaja tulee saamaan siis rahallisen palkinnon. Mä ostan hänelle skinin. Ja mä en itse äänestä ollenkaan, koska joku voisi päättää ihan sen perusteella. Joo, eli siitä voitte katsoa skinejä ja mä katson täältä, että mikä saa eniten ääneä, että kuka on rumin. Menkää kaikki äänestämään. Toivon, että kaikki menee äänestämään. Täällä on chatissa tosi monta henkilöä. Se äänestäminen ei ihan hirveän kauan vie aikaa. Toivoisin, että kaikki käy äänestämässä. Ei hemmetti, että kalja on paha. Herra Jumala, miksi mä juon tätä sotkua? Annetaan mä odotan yhden minuutin vielä, se on siellä nyt 55 ääntä, saataisko me chatti ainakin 75 ääntä ton äänestyksen, siellä on nyt 55 ääntä, 60 ääntä, mä laitan vielä kerran, laitan ton. Te olette näköjään ihan eri mieltä kuin minä tästä asiasta, Susi, tuus tänne, niin ääntä. Joo, on täällä. Täällä on yksi ylitse muiden. Elikkäs tällä kertaa kävi silleen, että viidennellä sijalla oli Susi. Hän sai 6 ääntä. Toiseksi viimeinen oli Demoni, 8 äänellä. Sitten oli kolmantena Merirosvo, 16 ääntä. Kolmantena oli Tehosekatin, 20 ääntä. Ja voittaja on Kärpänen, 30 äänellä. Eli voittaja on tällä kertaa Niilola. Onnittelut Niilola voitosta. Ollaanko me Niilola oltu miten kauan kavereita portissa? Ajattelisikö me sut tänään? Eli jos mä olisin saanut päättää voittaa, niin Susi olisi voittanut, jos mä olisin saanut päättää. Kun siis toi hakku ja skinny yhdistelmä on ihan nerokas. Tuleeko toisen sijan palkinto? En halua, ei ollut hienoja sopissa. No okei, Niilola. Nyt propsit Niilolle. Saataisko vähän sydän chattiin Niilolalle? Hän voitti skinikilpailun ja anto skininsä, minkä sanoi itse valita, niin anto sen Susannalle. Todella herrasmiesmaista Niilolta. Saataisko vähän sydäntä Niilolalle? Mä heitän tätä kiftisupin sitten Susanna Marianalle. Eli voittaja oli Niilola ja hän antoi palkinnoksi Susannalle giftiin. Eli siis ei ottanut itselleen mitään, vaan toi Susannalle giftisupin. Todella jalomielistä. Mistäköhän mä löydän tätä Susanna? Tässä vai muuten mennään sitä hetki. Tossa, arvoisa rouva, eli Susanna Marjaana. Laitas tommonen naisellinen punainen violetti kääre, ja sitten laitan tosta joku kunnon imart. Ei, mä voinut kirjoittaa siihen viestiä. Mä olisin kirjoittaa siihen viestiin Susannalle. I'm mad. Onks Susanna vielä lopussa? Et näköjään. Pentää. Mutta hei, kiitos kaikille, että mukana skinikilpailussa. Onnittelut vielä päästä finaaliin. Kaikille on tosi rumia skinejä. Olette käyttänyt hyvin mielikuvitusta. Ja vilkkumaan sulle velkaa sen jonkun emoten. Kiitos, että olette mukana ja hyvää päivätkö. Mä olisin laittaa viestin, että hei Susanna. Olen katsonut sinua silmällä ja ajattelin, voisi tykätä tästä kampelasta. Ei vaan, en pysty viemään sinua ravintola illalliselle. Otapa tästä kampelaa sen sijaan. Okei. Ehkä se olisi ollut vähän liikaa.